juks. Joo, super. Juks, juks. Yes, super. Juks, juks. Yes, super. Juks, juks. Juks, juks. Yes, oho, no se oli vähän huti. Juks, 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 juks. Joo, super. Juks, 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 juks. Yes! Niin Maura. Hieno tyttö. Hyvä. Olitko taitava? Hienosti. Ja vau. Olit tosi taitava. Juks, juks. Missä sä navit? Joo, juok siellä. Hyvin, ole vaan. Juks. Sitten. Vihis. Töppö, töppönen. Hienosti. Hyvä, superhieno. Vau. Vitsi miten taitava. Juks. Juokse, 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 juokse. Hyvin. Vau, super. Joo, vau. Hienosti. Juokse, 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 juokse. Joo, super. Juokse, juokse. Hienosti. Juokse. Joo, super. Juokse, juokse. Juokse, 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 juokse.